Kyllä, tämä on suuri kunnia, että tänään virallinen päivä, jolloin voin tätä rinnassani kantaa. Ja tällä viikolla presidentti Niinistö on tämä Valkoisen ruusun ritarikunnan ensimmäisen luokan ansiomerkin itselleni myöntänyt. Olen todella otettu tästä kunniasta. Ja mikä parasta, se istuu tuohon teidän kauniin siniseen pukuun. Aivan kun olisi tämän aavistanut. En todellakaan ole saanut tätä aavistaa ja ennakoida, mutta kiva näin. Suomen värit. Te olette tunnettu siitä, että te kierrätätte monesti teidän pukuja. Mikä tämänkertaisen puvun tarina on? Tässä on aivan sama tarina siltä osin, että tämä sininen osa asusta niin on kolmatta kertaa linnan juhlissa tänä vuonna. Ja tämä vaalea osa on tänäkin vuonna äitini tuunaama niin sanotusti. Eli se on vähän niin kuin perhe tai sukutyötä tuo asu sitten. Juuri näin. Äiti on paras, eikä näin voi sanoa myös näin itsenäisyyspäivänä. On suuri ilo kantaa äidin tekemää asua päällä. Ja sitten vähän vakavampiin asioihin. Te olette liikenne- ja viestintävaliokunnan puheenjohtaja tuolla eduskunnassa. Ja tämän juhlan teema on nimenomaan viestintä ja luotettavaa tiedonkulkua. Jos ajatellaan mediaa ylipäätään, niin missä tilassa suomalainen media ja politiikasta kirjoittelu on teidän mielestä? Tämä on hyvä kysymys ja arvostan, että presidentti Niinistö on ottanut tämän teeman tähän itsenäisyyspäiväjuhlan aiheeksi tai kantavaksi teemaksi, sillä valemediat, ei paikkaansa pitävät uutisoinnit, sosiaalisen median kautta tuleva, voisiko sanoa ilkeys tai ihan pahan suopuus, on varmasti tullut arkipäiväksi niin poliitikoille, mutta myös virkamieskunnalle ja aivan jokaiselle Suomen kansalaiselle. Et jos olet väärää mieltä jonkun mielestä, joka on toista mieltä, niin joudut helposti sen pahan dissauksen kohteeksi tai kuinka sitä kuvailisin. Mutta teema on kyllä aiheellinen ja oikea tähän ajankohtaan, kun elämme 2019 vuoden loppua. Se on varmaan vähän niin, että sitten jos joku joutuu mielestään vääränlaisen kirjoittelun kohteeksi, tämä on hyvin vaikea lähteä korjaamaan. Näin se on, ja usein ne pahat kielet, jotka haluavat tehdä suurinta tuhoa, haluavat nimenomaan tehdä sen sosiaalisessa mediassa ja sellaisissa kanavissa, joissa on suurin tavoitettavuus. Ja tavallaan se ei myöskään maksa mitään, ja siitä puuttuu tällainen suodatin välistä, että näin se valitettavasti menee, mutta toivon, että mitä enemmän näitä asioita ja aiheita pidetään pinnalla, niin sitä enemmän ihmiset muuttuvat myös kriittiseksi siihen, että kaikkea ei pidä uskoa, mitä lukee.